Joulu. Tärkeimmät sanat. Jos haluat todella ymmärtää joulun Suomessa, pelkkä sanojen kääntäminen ei riitä. Sinun täytyy kuulla, miltä ne tuntuvat, miten niitä arjessa käytetään ja millaista tunnelmaa ne kantavat. Tässä videossa opit joulun tärkeimmät sanat Suomessa, mutta eri tavalla. Selitän jokaisen sanan hyvin yksinkertaisilla lauseilla ja kerron pienen tositarinan. Näin voit omaksua sanat hitaasti ja kuvitella, millaista joulu Suomessa on. Kuuntelet suomea, joka on rauhallista, selkeää ja arkista. Tämä video auttaa sinua oppimaan suomea ja myös kokemaan sen sisäisesti. Joulu. Ensimmäinen sana on joulu. Joulu on tärkeä juhla Suomessa. Se on joulukuussa, kun tulee aikaisin pimeää ja ulkona on kylmä. Monilla on jouluna vapaata tai vähemmän töitä. Joulu merkitsee monelle aikaa perheen kanssa ja aikaa itselle. Se on rauhallinen aika. Ihmiset puhuvat hitaammin ja pysyvät useammin kotona. Pienessä tarinassani tulen kotiin eräänä talvipäivänä. On jo ilta, vaikka kello ei ole vielä paljon. Ulkona on kylmä ja hiljaista. Suljen oven takanani ja melu jää ulos. Asunnossa on lämmintä ja rauhallista. Riisun takkini ja istun olohuoneeseen. Perheeni on siellä ja istumme yhdessä. Kukaan ei katso puhelinta. Puhumme hiljaa ja juomme jotain lämmintä. Ei ole ohjelmaa eikä stressiä. Huomaan, että tänään on joulu. Päivä tuntuu erilaiselta. Kaikki on hitaampaa. Jään istumaan, kuuntelen ja nautin hetkestä. Tältä joulu Suomessa tuntuu monelle ihmiselle. Adventti. Seuraava sana on adventti. Adventti on aikaa ennen joulua. Se alkaa muutama viikko aiemmin ja päättyy juuri ennen jouluaattoa. Suomessa adventti on hyvin erityinen ajanjakso. Monet ihmiset valmistautuvat jouluun hitaasti. Adventti ei ole kiireinen aika, vaan rauhallinen aika. Päivät ovat lyhyitä ja pimeä tulee aikaisin. Moni tekee kodista viihtyisän. Pienessä tarinassani nousen aamulla ylös ja ulkona on yhä pimeää. Lähden ulos ja ilma on kylmä. Talojen ikkunoissa näen valoja ja kynttilöitä. Kaduilla roikkuu tähtiä ja pieniä lamppuja. Ihmiset kävelevät hitaammin kuin yleensä. Kukaan ei juokse. Kuulen hiljaisia keskusteluja ja askelia. Matkalla töihin en ajattele stressiä, vaan iltaa. Tiedän, että kotona on lämmintä ja rauhallista. Huomaan, että on adventti. Tämä aika tuntuu hitaalta odotukselta. Ei odoteta kärsimättömästi, vaan rauhassa. Näin moni Suomessa kokee adventin. Joulukalenteri. Seuraava sana on joulukalenteri. Monelle suomalaiselle joulukalenteri on tärkeä osa adventtia. Joulukalenterissa on 24 pientä luukkua tai ikkunaa. Joka päivä joulukuussa avataan yksi luukku. Aloitat 1. joulukuuta ja lopetat 24. päivä. Jokaisen luukun takana on pieni yllätys. Usein se on suklaata, joskus kuva tai pieni lahja. Joulukalenteri auttaa laskemaan päiviä jouluun. Se tekee odottamisesta hitaampaa ja kauniimpaa. Pienessä tarinassani seison aamulla keittiössä. On vielä varhaista ja ulkona on pimeää. Asunto on hiljainen. Kävelen hitaasti seinällä roikkuvan joulukalenterin luo. Etsin oikean numeron ja avaan varovasti pienen luukun. Sen takana on pieni pala suklaata. Otan sen pois ja hymyilen. Syön suklaan hitaasti ja juon kulauksen kahvia. Hetken ajan en ajattele työtä enkä aikatauluja. Ajattelen vain tätä pientä hetkeä. Teen saman joka aamu. Joka aamu avaan yhden luukun. Näin adventti kuluu päivä päivältä. Joulukalenteri tekee ajasta jouluun rauhallisen ja selkeän.
Moni Suomessa liittää joulukalenteriin juuri tämän rauhan ja odotuksen tunteen. Jouluaatto. Seuraava sana on jouluaatto. Jouluaatto on ilta ennen joulupäivää. Se on aina 24. joulukuuta. Monelle suomalaiselle jouluaatto on koko joulun tärkein hetki. Sinä iltana perheet kokoontuvat ja pysyvät kotona. Monet kaupat ovat kiinni ja kadut ovat tyhjiä. Jouluaatto tuntuu erilaiselta kuin tavalliset illat. Pienessä tarinassani on myöhäinen iltapäivä. Ulkona hämärtyy hitaasti ja taivas on harmaa. Olen kotona ja kaikki on valmiina. Keittiössä tuoksuu ruoka. Olohuoneessa palaa lämmin valo. Istun alas ja odotan. Aika kuluu hitaasti. Kenelläkään ei ole kiire. Puhumme hiljaa ja kuuntelemme. Jossain vaiheessa on aivan hiljaista. Kuuluu vain pieniä ääniä talossa. Tiedän, että nyt on jouluaatto. Tämä ilta tuntuu rauhalliselta ja erityiseltä. Monet Suomessa yhdistävät jouluaaton juuri tähän rauhan, läheisyyden ja yhteisen odotuksen tunnelmaan. Joulukuusi. Seuraava sana on joulukuusi. Joulukuusi on hyvin tärkeä joulun symboli Suomessa. Joulukuusi on vihreä puu, usein kuusi. Se seisoo joulun aikaan olohuoneessa tai toisessa isossa huoneessa. Monet ostavat joulukuusen muutama päivä ennen joulua. Joulukuusi koristellaan. Puun oksille ripustetaan valot, pallot ja usein pieniä hahmoja tai tähtiä. Joulukuusi ei vain seiso huoneessa, se muuttaa tunnelmaa koko kodissa. Kun kuusi on paikallaan, koti tuntuu erilaiselta. Pienessä tarinassani tuon joulukuusen kotiin. Ulkona on kylmä ja käteni ovat kantamisesta punaiset. Asetan kuusen olohuoneeseen ja astun askeleen taakse. Huone näyttää heti täydemmältä. Myöhemmin illalla koristamme kuusen yhdessä. Ripustamme valot hitaasti. Sitten tulevat pallot. Jokaisella pallolla on oma tarina. Keskustelemme niistä ja muistelemme. Kun kaikki on valmista, sammutamme huoneen valot ja vain kuusi loistaa. Valo on pehmeää ja rauhallista. Istun sohvalle ja katson pitkään kuusta. Kukaan ei sano mitään. Joulukuusi vain seisoo ja tekee huoneen hiljaiseksi. Monelle suomalaiselle joulu alkaa kunnolla vasta, kun joulukuusi seisoo ja loistaa olohuoneessa. Lahjat. Seuraava sana on lahjat. Lahjat ovat asioita, joita annetaan muille ilon vuoksi. Suomessa lahjoilla on jouluna suuri merkitys, mutta ne eivät ole tärkeintä. Lahjojen on tarkoitus näyttää, että ajattelet toista. Monet ostavat lahjat jo viikkoja ennen joulua. Toiset tekevät lahjat itse. Lahjat ovat usein kuusen alla ja odottavat avausta. Kaikki näkevät lahjat, mutta kukaan ei avaa niitä heti. Pienessä tarinassani istun olohuoneessa ja näen lahjat kuusen alla. Ne on kääritty paperiin ja niissä on rusetteja. Tiedän, kenelle jokainen lahja on, mutta en sano sitä. Otan yhden lahjan käteen ja tunnen paperin. Laitan sen takaisin ja istun alas. Lahjat jäävät siihen ja odottavat. Myöhemmin istumme kaikki yhdessä huoneessa. Kukaan ei katso kelloa. Lahjat lepäävät hiljaa kuusen alla ja kuuluvat vain joukkoon. Ne tekevät huoneesta täydemmän, mutta eivät pidä ääntä. Huomaan, että lahjoissa ei ole kyse arvosta. Kyse on hetkestä, odotuksesta ja yhdessäolosta. Näin moni Suomessa kokee lahjat jouluna. Lahjojen avaaminen. Seuraava sana on lahjojen avaaminen. Lahjojen avaaminen on hetki, jolloin jouluna avataan lahjat. Suomessa lahjat avataan useimmiten jouluaattona. Lahjojen avaaminen ei ole nopea hetki. Moni perhe tekee kaiken hitaasti ja rauhassa. Istutaan yhdessä, usein olohuoneessa, ja otetaan aikaa.
Lahjat ovat jo pitkään odottaneet kuusen alla tätä hetkeä. Pienessä tarinassani istumme kaikki yhdessä olohuoneessa. Joulukuusi seisoo nurkassa ja loistaa. Huoneessa on himmeä valo ja hyvin hiljaista. Kukaan ei nouse. Kellään ei ole kiire. Yksi kerrallaan saa lahjan. Joku lukee nimen ääneen. Sitten lahja otetaan käteen. Se avataan hitaasti ja katsotaan tarkasti. Kaikki muut katsovat. Kiitetään ja hymyillään. Sitten tulee seuraava lahja. Aika kuluu hitaasti, melkein hidastettuna. Huomaan, että lahjojen avaaminen ei ole vain pakettien avaus. Se on yhteinen istuminen, odotus ja hetken jakaminen. Monelle Suomessa lahjojen avaaminen on joulun rauhallisin ja tunteikkain osa. Joulutori. Seuraava sana on joulutori. Joulutori on erityinen tori talvella. Se järjestetään monissa Suomen kaupungeissa, usein joulukuussa. Joulutori on ulkona ja yleensä suurella aukiolla. Siellä on pieniä puisia kojuja. Kojuilta ihmiset myyvät ruokaa, juomia ja pieniä tavaroita. Monet menevät illalla joulutorille. Pienessä tarinassani kuljen töiden jälkeen kaupungilla. On jo pimeää ja ilma on kylmä. Näen valot kaukaa. Mitä lähemmäs tulen, sitä lämpimämmältä ympäristö tuntuu. Joulutorilla seisoo paljon ihmisiä yhdessä. He puhuvat hiljaa ja nauravat. Kävelen hitaasti kojulta kojulle. Pidän kädessäni lämmintä juomaa ja tunnen lämmön. Valoja on kaikkialla ja soi hiljainen musiikki. Pysähdyn ja katselen ympärilleni. Kellään ei ole kiire. Jään vielä hetkeksi, vaikka en aio ostaa mitään. Joulutori ei ole paikka nopealle ostokselle. Se on paikka olemiselle, odotukselle ja yhdessäololle. Monelle suomalaiselle joulutori kuuluu vahvasti jouluun ja talven rauhalliseen tunnelmaan. Glögi. Seuraava sana on glögi. Glögi on lämmin juoma, jota monet suomalaiset juovat talvella. Glögi tehdään mehusta tai viinistä. Juomaan lisätään mausteita kuten kanelia ja neilikkaa. Usein glögi maistuu makealta ja mausteiselta. Glögiä ei yleensä juoda arkena kotona. Sitä juodaan eniten ulkona talvessa. Erityisen tuttua glögi on joulutorilla. Pienessä tarinassani kuljen kylmänä iltana kaupungilla. Käteni ovat kylmät ja kiristän kaulahuivia. Pysähdyn kojulle, jossa myydään glögiä. Höyry nousee padasta ja ilma tuoksuu mausteelta. Tilaan kupin glögiä ja pidän sitä kiinni molemmin käsin. Kuppi on lämmin ja sormeni sulavat. Otan pienen hörpyn ja tunnen lämmön kehossa. Ympärilläni seisoo muita ihmisiä kupit käsissä. Kukaan ei juo nopeasti. Kaikki vain seisovat, puhuvat hiljaa tai katsovat valoja. Jään vielä hetkeksi, vaikka on kylmä. Glögi tekee talviillasta rauhallisen ja hitaan. Monelle suomalaiselle glögi kuuluu vahvasti talveen ja joulun tunnelmaan. Nyt tunnet monta tärkeää suomen sanaa jouluun. Olet kuullut, miten näitä sanoja käytetään arjessa. Nämä sanat eivät ole pelkkiä sanoja. Ne kantavat tunteita, kuvia ja rauhaa. Kun ajattelet näitä sanoja, voit kuvitella tilanteita, ihmisiä ja hetkiä. Näin kieli pysyy mielessä. Ota aikaa ja kuuntele sanat uudestaan. Muista pienet tarinat ja rauhallinen tunnelma. Silloin suomi ei tunnu nopealta ja raskaalta, vaan hitaalta ja tutulta. Sinun ei tarvitse päntätä ulkoa. Anna sanojen vain vaikuttaa ja kulje kanssasi arkeen. Näin Suomesi kasvaa askel askeleelta, rauhassa, kuin talvi Suomessa.